No moro! Tämä olisi tämmöinen sähkötekniikan oppitunti ja tässä aiheena sekakytkentä. Tuossa aikaisemmin oli jo kanavalla omat videot sarjakytkennästä ja rinnankytkennästä. Ja tämä on sitten niiden yhdistelmä. Että siellä on semmoinen kytkentä, missä on niitä molempia sekaisin. Eli periaatteessa semmoinen, että jos on joku laite, joku elektroniikka, joku virtapiiri, joku vaan, niin käytännössä siellä on kyllä kaikki sekakytkentöjä. Ja sitten se on näin, että vaikkapa tässä tämmönen, tässä 100 ohmia, niin tämä tässä on sarjassa 470 ja 220 rinnankytkennän kanssa. Ja sehän olisi näin, että jos tämä täällä olisi periaatteessa täällä niin kuin toisella puolella tässä, niin tilanne olisi ihan sama. Että joku mittari mittaisi sitten tästä, että tosta mittaisi näin tänne resistanssia, niin siinä että ei mitään väliä, että miten päin nämä tässä on. Toi voi olla tässä tai täällä, mutta nämä tässä ei voi olla vaihtanut paikkaa, vaan nämä tässä on niin kuin erikseen. Eli käytännössä melkein aina tulee semmoinen eteen, että joku tämmöinen juttu ja lasket tuosta sitten kokonaisresistanssi. Okei. No tässä kun lähdetään tekemään tätä näin, niin tässä ei pidä lähteä tässä tapauksessa tästä liikkeelle, vaan yleensä tehdään näin, että ensin lasketaan tässä rinnankytkentä pois, toi tästä niin kuin ensiksi, ja sitten käytetään sitä rinnankytkennän kaavaa siinä, ja se menee periaatteessa tästä, nämä kaksi tässä, niin ne menee tommoseksi. Ja mitä se sitten tulikaan? Se oli näin, että jos vastuksia oli rinnakkain 2, niin voi käyttää sitä helpomman näköistä kaavaa rinnankytkennän laskemiseen. Joten tuosta jakolaskutoiminto 470 sitten kertaa 220. Ja tonne alas tulee sitten täällä 470 plus 220. Okei. Sitten tää ei ole vastaus vielä, vaan SD-painike. Tossa muuttaa. Eli meillä tuli tämmönen homma. 149,8 ohmi tulisi tähän näin. Tohon noin. Eli periaatteessa nämä kaksi tässä vastaa tuommoista vastusta siellä. Ja sitten nyt kun se on tässä, niin tämän lisäksi pitää laittaa tähän 100 ohmia. No joo, tosta toi äskeinen vastaus plus 100 tulee 249,8 ohmia on näin. Eli jos joku tässä olisi mitannut sen näin, tuolta mittaisi tänne resistanssia, näyttäisi noin 250 ohmia olisi tossa. Eli se mittari ei tiedä yhtään sitä, että missä järjestyksessä ne vastukset täällä sitten on. No, nyt on tässä 100 ohmia, ja sen kanssa sarjassa oli sitten toi rinnankytkentä, mikä on tässä. Sitten tämmöinen merkintähomma. Eli tässä näin, että R1, se on toi tässä. Sitten jos R2 oli 470, R3 220, ja näistä muodostettiin sitten se uusi yksittäinen vastus, niin on tapa merkitä näin, että R23, että tossa, että se muodostui näistä kahdesta, on näin täällä. Ja periaatteessa tämä tässä olisi niin kuin semmoinen kuin R123, mutta se vastaa sitä meidän kokonaisresistanssia, niin siinä ei sitten tarvitse laittaa semmoista kuin 123, vaan pelkkä R olisi tossa. No, sitten tässä on tämän näköinen virtapiiri, ja laskemme siitä myöskin sitten kokonaisresistanssin. Ja taas pitää katsoa vähän, että mitä siinä voi niinku tehdä ensiksi. Ja tässäkin semmoinen homma, että tämä tulee tehtyä ihan viimetteeksi, että tätä ei voi lähteä tästä niinku plussaamaan mitenkään suoraan johonkin tämmöistä tai näin. Ei käy, vaan pitää katsoa tästä semmoinen homma, että nyt
tämä linja, mikä tässä menee, tää näin, tuosta haarautuu tänne, niin nämä pitää tästä laskea ensin yhteen, jotta voidaan käyttää jonkinnäköistä rinnankytkennän kaavaa. Okei. Sitten tästä huima laskutehtävä, 780 plus 560 tulee tossa 1340 tulee niin kuin tähän. Eli tämä tässä, niin kuin se vastaa näitä kahta, toi ja toi, niin siitä tuli toi. Okei. No sitten tässä näin, että nyt tähän muodostui sitten tässä, että 2 rinnankytkentä tuossa 1340 ja 1300, niin sitten näitten tässä tehdään se homma ja tehdään se nyt sitten vaihteeksi sillä 1 jaettuna kaavalla. Eli se vähän vaikeamman näköinen kaava. No joo, tuossa jakolaskutoiminto 1 jaettuna. Uudestaan 1 jaettuna. Sitten tuossa 1340. Ja sitten tässä piti laittaa tota painiketta näin, jotta se menee tälle riville se meidän kursori. Sitten plussa ja uudestaan jakolaskupainike ja siihen 1 jaettuna 1300 ohmia. Tulee tämmönen noin 660 tulisi tossa, olisi näin. Ja vasta nyt voidaan laskea sitten tämä tässä siihen yhteen, mikä oli. Eli periaatteessa tässä näin, että niin mä pistän tästä, että tästä tähän, tää näin. Tää paketti tässä, niin vastaa periaatteessa sitten 660, mikä on tässä. Niin sitten tässä tehdään näin, että mä pyöristän tuossa näin, että 1200, sitten plussa 660 tulee noin, sitten tässä 1860, mikä on tossa. Olisi näin. Ja vielä kerran. Eli jos olisi joku yleismittari mittaisi tosta, tänne resistanssia, niin tulisi vaan tämmöinen luku tuolla, että se ei tiedä yhtään, että miten monta vastusta siellä on. Ei tiedä yhtään, missä järjestyksessä ne on. Niin on semmoinen sanonta, että joku mittari näkee jotain, niin se mittari näkee tämän kytkennän semmoisella vastuksena kuin 1860 ohmia. No sitten tässä esimerkissä on täällä kerrottu sitten täällä sitten tekstin muodossa tämä sama äskeinen juttu tuossa me tehtiin. Eli tuossa tehtiin ensiksi se ylärivi, se linja siellä, sitten tuossa se rinnankytkentä, mikä tehtiin tässä, ja sitten sen tulos saatiin tuohon ensimmäiseen vastukseen, mikä oli tuolla 1200 ohmia, ja loppujen lopuksi saatiin sitten toi. No sitten päästään tämmöiseen esimerkkiin, missä lasketaan tämmöisiä oikein arvoja. Eli taas virtapiiri tässä on nyt sitten suunnilleen saman näköinen, mitä tässä nyt aikaisemminkin ollut. Eli tässä lasketaan ensiksi sitten kokonaisrestanssi, kokonaisvirta, osajännitteet ja osavirrat. Ja sitten kun tämmöistä hommaa tästä lähtee nyt katsomaan näin, niin tässähän käy tällä tavalla, että tässä jännitelähde tuolla, niin tuossa virta menee tänne, tuosta lähtee menee virta tänne, täällä menee tämän läpi, ja tuosta haarautuu 2 osaan, I2 ja I3, kun on tänne. Niin mä nyt en ole tässä merkinnyt semmoista kuin I1 ihan tahallaan, koska se on periaatteessa tämä tässä. Mutta tämä on myös tämä koko virta, mikä menee koko virtapiiriin. Tästä näin se jakaantuu tässä. Se ei mene tasan 2 osaan, vaan 2 hieman eri suuren osaan. Se menisi tässä tasan 2, jos nämä olisivat tässä yhtä suuret, mutta ne ei ole. Tänne menee hieman enemmän, kun tämä on pienempi kuin toi. Okei. No sitten, periaatteessa tässä on myöskin 2 vastuksen sarjakytkentä kyseessä. Ja tossa, niin tämä tässä, tossa jännite 120 volttia, niin se jakaantuu tässä nyt 2 osaan. Eli jos siihen kokonaan tämä tarjolla, se jakaantuu tähän sekä tähän
ja tähän. Huomatkaa, tämä on eri kuin tämä ja tämä. Ja tämä tässä on sama kuin toi. Eli periaatteessa joku voisi luulla näin, että toi plus toi on tämä. No eipä oo, vaan toi plus tämä on toi. Se on näin. Noin. Ja sittenhän tästä tämä yksi homma. Tuosta lasketaan tämän rinnankytkennän toi vastus. No sehän on tässä. Mä teen tossa vielä kerran sen näin. Eli 470 kertaa 560 jaettuna 470 plus 560 tulee 256 tuossa pyöristettynä näin. Ja kyllähän tässä nähdään jo, että tämä malli tässä, tämä on paljon helpompi jo niin kuin käsittää, että tässä on vain kaksi vastusta, että nyt sitten tässä nämä kaksi tässä ovat nyt yhtäkkiä toi. Niin kyllä tämmöistä osaa niin kuin tehdä ihan hyvin jo. Tämän tässä pystyy helposti nyt tekemään. Tämä on tuttu asia. Ja sitten tuossa laskemme näin, että nyt mä tuosta kuitenkin teen laskimeen näin, että mä otan sen tässä, että taas huipa vaikea lasku 100 plus 256, niin kokonais R on 356, mikä on tossa. On näin. Mutta periaatteessa tämä kuva pitää ottaa sitten uudelleen esiin, kun me lasketaan osajännitteitä. Noin. Eli tämä oli edellytys sille, tämä 356, että nyt vasta voidaan laskea sitten se meidän virta on tässä. Eli periaatteessa tämä tässä, toi virta, mikä täällä on, tämä virta, mikä tässä on sama kuin tossa. Noin, eli I on U jaettuna R:llä. Tuolla I on U, 120 jaettuna 356, noin, joka on 0,337 amperia, eli 337 milliamperia, mutta mä pidän sen nyt tämmöisenä muodossa, mikä tossa on. Mä tässä kohtaa sitä vielä en halua muuttaa milliampereiksi. Siinä voisi tulla semmoinen sekannuksen vaara, että miksi nyt tässä muutettiin, kun tätä lukua pitää käyttää kuitenkin tässä hetken päästä uudelleen. Noin. Ja sitten tossa, että tämä virta, mikä tässä on, se menee siis tästä eteenpäin näin, jakaantuu kahteen osaan. Ja nyt pitää katsoa sitten tämä tässä. Pitää selvittää U23, tai oikeastaan U1 ja U23. Tämä selvittäminen on sen edellytys, että voidaan laskea I2 ja I3 sitten ohmin lailla. No joo, tossa. Elikkä sitten tämä tässä, niin nyt tämä jännite, mikä tässä on, niin tulee olemaan näin. Virta on tiedossa, vastus on tiedossa, niin 0,337, eli U on I kertaa R, I on tossa ja R on tämä, niin kertaa 256, huom, ei tämä, mutta toi, niin sitten tossa siitä 120 voltista nyt sitten tämän yli jäi 86,3 pyöristettynä on tossa. Se on näin. Okei. No sitten tässä oli näin. Elikkä Kirchhoffin jännitelaki. Tässäkin pätee se ihan hyvin. Elikkä U on U1 plus U23. Okei. Niin tämäkin 120 volttia on U1 plus 86,3 volttia näin. Niin tämäkin tässä, totta kai, jos tämä on tarjolla, niin sitten se puuttuva jännite tuossa lasketaan totta kai näin, että 120 volttia miinus
86,3, niin tossa tulee, tossa 337 on tossa, jäisi tähän, jos semmoista jossakin tarvittaisiin. On näin. Noin. Ja tässähän se onkin. Eli jos on joku tämmöinen yhtälö, mikä tässä on, tämä on niinku tuntematon. Eli se X matematiikassa. Okei? Eli jos mä nyt heitän tämän tästä tonne on-merkin toiselle puolelle, se merkki muuttuu. Sitten käy näin, että se U1 tossa on se, mikä sinne jäi, 120 volttia miinus toi 86,3 tässä on 33,7 volttia näin. Okei. No, sitten mennään vihdoinkin niihin osavirtoihin, mikä tuossa sitten oli. Eli tuossa I2 on sitten se U23, mikä tuossa oli jaettu 470. Nyt mä menen takaisin tänne vielä käymään. Eli nyt saatiin selville, siis toi tässä on näin, niin ton saaminen selville vaatisi tämän ja tämän. Ja sitten uudestaan tänne. Ohmillakin tuossa I on U jaettuna R:llä. Niin tässä kohtaa nimittäin käy helposti niin, että nyt tässä on alaindeksejä nyt joka paikassa, joka suuntaan, niin mikä sitten oli mikäkin. Se pitää katsoa vaan näin, että se mikä siihen virtaan kohdistui on komponentit R2, sitten se jännite tuossa UX3 oli näin, eli 86,3 jaettuna 470 on 0,183, 0,184. Joo, tossa ihan hyvä. Sitten tuolla se seuraava 86,3 jaettuna, millä se oli 560 on 0,154 on tossa. Ja nähtiin se jo valmiiksi, että sinne pienempi, siis se missä oli pienempi resistanssi, sinne meni vähän enemmän virtaa. Jos vertaan nyt siis tohon, on näin. Jotenka tehdään tämmönen pikku testi, että tämä tässä siis 0,183 amperia siis plus 0,154 ja se olisi tässä sitten se me koko virta, niin kuin se olikin, niin voitiin tarkastaa se, että oltiinko laskettu oikein. On näin. No teepä semmonen homma, että sä voit lähettää tekoälylle tämän äskeisen tehtävän tossa ja katsoa tuleeko sama vastaus. Mä nimittäin kerran joskus koitin niitä, niin tekoäly ainakaan tässä kohtaa vielä ei välttämättä oikein ymmärrä niitä kuvia. Mä meinaan siis, tekoäly ei ymmärrä tätä virtapiirikaviota, niiden merkintöjä tässä. Että tulee semmoisia kummallisia vastauksia, mutta voit koittaa ihan muuten vaan, toimiiko se, jos sattuisi tulemaan. No sitten tässä lopuksi tämmönen pieni kertaus näistä itse kaavoista. Niin tässä lähtee se ensimmäinen vaihtoehto oli tuossa sarjakytkentässä. Näin. Että aina lasketaan yhteen ne vastukset R1 plus R2 plus R3 plus R4 plus R5 niin monta kuin niitä on. Niin tässä on 3. Ja oikeastaan näin, että niin pienin mahdollinen sarjakytkentä on 2 vastusta R1 plus R2. Okei. No sitten. Ja se menee monesti näin siellä, että jos niitä vastuksia on n kappaletta, vaikkapa 10, sitten se olisi R1 plus R2 plus 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja R10 on se viimeinen. Kaikki yhteen, sitten tulee se R tuolla. No ehkäpä se sitten näin, että tässä on tämmöinen homma, että missä pitää sitten vähän katsoa, että miten laskee ja miten ne syöttää siihen laskimeen ne itse kaavat. Niin 2 vastuksen rinnankytkennän tuossa se laskeminen, niin tässä vain 2 on tällainen R1 kertaa R2, sitten täällä alhaalla R1 plus R2. Niin mä puhuin aikaisemmin joskus, että
tähän ei voi laittaa R3 tänne R3. Ei mene, se menee täällä sitten näin. Ja tässäkin, tehkää se näin. Jakolasku. Hommakkaa tämmöinen laskimis on tämä toiminto. Jakolaskutoiminto. Sitten vaikka semmoinen kuin 5 ohmia kertaa 9 ohmia. Sitten jaettuna 5 plus 9 ohmia olisi tässä. Ja se on aina näin. Siis rinnankytkennässä se vastus on aina pienempi, tämä tulos. Tämä tulos on aina pienempi kuin kumpikaan näistä lähtökohdista. Jos se on isompi, olet laskenut väärin. Okei. No jos niitä oli sitten 3 tai enemmän, niitä vastuksia, siis rinnakkain kytkettynä, sitten pitää käyttää tämän näköistä kaavaa. Ja tämä on se kauhean näköinen, mutta ei se kyllä ole. Se menee näin. Tossa toi painike 1 jaettuna uudelleen. Jakolaskupainike 1 jaettuna. Ja sitten tulee, mä heitän vaikka semmoset kuin 5 ohmia, 10 ohmia, 15 ohmia. 5 ohmia. Sitten tässä uudestaan, tossa plusmerkki, niin piti painaa tässä muuten toi painike tossa. Sitten plussa. Uudestaan tossa jakolaskupainike 1 jaettuna. Se oli 10 ohmia. Sitten taas tossa toi painike näin. Tohon. Tossa 1 jaettuna. Se oli 15 ohmia. Niin tähän pätee sama juttu. Tämä vastaus pitää olla pienempi kuin mikään näistä. Mä heitän, että tämä vastus olisi varmaan joku 2,5. En mä tiedä. Miten käy. No, tommoinen tuli. On tässä. Näin. No, sitten jos niitä vastuksia on kytketty enemmän kuin 3, vaikkapa nyt se 10, niin sitten tämmöiset, tähän tulee 10 peräkkäin tänne alle. On näin. Niin mä teen vielä sitten muuten tämän näin, että jos on semmoinen laskin, missä ei ole tätä toimintoa, tää näin, niin sitten tässä näin, 5, 10, 15 ohmia tehdään näin. On näin 1 jaettuna sulkumerkki. Sitten tulee tuolla. Ollaan tuossa kohtaa. 1 jaettuna, se oli 5 ohmia. Tämä on tehty. Plus 1 jaettuna. Se oli 10 ohmia. Sitten tuossa plussa. Se oli 15 ohmia, niin 1 jaettuna. 15 ohmia. Ja sulut kiinni tossa. Ja huom. Jotkut laskimet ei tänä päivänä tarvi laittaa tätä sulkua tänne kiinni. Mutta se kyllä siellä kuuluu olla, jos miettii sitä matematiikkaa. Niin on. Vastaus on ihan sama kuin se äskeinen tuossa. On näin. Eli mikä tässä on sitten se homma, että jos ei sulkuja muista laittaa ja tätä, niin vastaus menee täysin pieleen. Ei ole mitään samaa aina tämän kanssa. Okei. Okay. No, sitten toi viimeinen. Tämä oli semmoinen erikoistapaus, mikä tulee oikeastaan aika harvoin ehkä esille. Että jos sulla on rinnankytkettynä samansuuruisia vastuksia, vaikkapa nyt sitten, mä heitän tämmöisen, että sulla on vaikkapa sitten rinnankytkettynä vaikkapa 15 kappaletta semmosia kuin vaikka joku 2,7 kiloohmia olisi tossa, niin tehdään näin. Vastaus tulisi myös tämmöisellä kaavalla ihan suoraan. Tämmöisiä 15 peräkkäin, 1 jaettuna kaikkiin toi, mutta tässä, eli tuolla 2,7 kiloohmia siis jaettuna lukumäärällä, kappalemäärällä. 15 on näin 0,18 kiloohmia, eli vastaus olisi ohmeina 180. Olisi näin. No sitten tuossa menette seuraavaksi tehtävien kimppuun seuraavalla sivulla, niin monesti voidaan kysyä sitä, että mikä on korvauskytkentä? Mikä on korvauskytkentä, vaikka tästä tai tosta? Niin se on semmoinen,
mä piirrän tähän sen yhden korvauskytkennän. Se olisi näin. Tässä on toi 100-ohminen. 100 ohmia. Ja sitten tässä on yksi korvauskytkentä välivaiheesta. Niin sitten tähän tulee näitten kahden vastuksen toi tulos. Se tulee tohon laatikkoon. Ja sitten kun se on laskettu, sitten se tulos plus 100 ohmia, niin sitten koko hommasta tulee yksi vastus. Näin. Täällä on se R, mikä täällä sitten on. Niin tämä tässä on korvauskytkentä. Sitten tässä sama homma. Eli näistä tulee yksi. Näistä 3 tulee yksi vastus. Siis tämmöinen komponentti. Sitten näistä toinen tulee tähän näin. Voit piirtää vaikka tähän viereensä näin. Ja sitten kun ne on laskettu tossa, tämä rinnakkain, niin ne on sarjassa keskenään. Niin sitten tämän tulos plus tämän tulos. Että semmoinen. No sitten vähän vinkki vielä kaikkien tehtävien tämmönen hauska homma, että vaikka tämä näköinen tehtävä tässäkin on näin. Että tämä tässä, mikä tässä on, niin tämäkin lasketaan tässä ihan viimetteeksi periaatteessa. Tähän pidät vinkki tähän tehtävään. Eli tässä on tässä lähtee liikkeelle tällä tavalla, että ensin lasketaan tämä tästä, toi plus toi plus toi. Niin siitä tulee semmoinen korvauskytkintä, että tässä on yksi vastus, mikä on sitten niitten se tulos, summa on siinä. Ja sitten se lasketaan tämän kanssa rinnankytkentänä, se kaava. Ja sitten tässä on jäljellä enää yksi vastus, tuossa olisi näin. Ja tästä on pieni hämäys. Tosta menee näin, niin menee tähän. Niin vaikka tämä on tässä vinossa nyt näin, niin tämä tässä on tämän kanssa rinnankytkentänä. Eli tähän pitää myös käyttää sitten rinnankytkennän kaavaa näin. Tuolla. Ja sitten kun se on tehty, sitten kun tämä on tehty, ja sitten kun tämä on tehty, tämä paketti, ja sen summa tämän kanssa, voi laskea sen summan tämän kanssa yhteen, ja nähdään se, että se on rinnakkain tämän kanssa. Tämä on selkeä selitys sillä. Morjes.